Sonja. Maahan. Hieno tyttö. Käänny. Sonja. Ylös. Hieno tyttö. Maahan. Hyvin. Ja muriset. Sitten Sonja. Anna äidille pusu. Pusu. Kiitos. Anna äidille uudestaan pusu. Kiitos. Sitten Sonja. Tehdään uusi juttu. Ympäri. Ympäri. Hyvin. Sonja. Maahan. Maahan. Jätä. Ole hyvä. Jätä. Ole hyvä. Hieno tyttö. Hyvin. Sitten Sonja tehdään läpi. Hyvä. Hienosti. Tehdään Sonja uudelleen läpi. Hyvin. Taitava tyttö. Seiso. Hyvin. Istu. Hyvä tyttö. Sonja ympäri. Jatkuu tänne päin. Hyvin. Sonja ympäri. Ympäri. Hyvä tyttö. Sonja istu. Maahan. Hyvä. Sonja tönä. Tönä. Tönä se uudelleen. Tönä. Hieno tyttö. Sonja hyvin. Sonja tönä se uudelleen. Tönä. Tönä. Tönä se niin se pallo. Toivu hienosti. Hyvä tyttö. Tönä. Hieno tyttö Sonja. Hyvä tyttö. Tosi hyvin. Anna äidille pusu. Pusu. Kiitos. Sitten Sonja ylös. Ylös näkyy. Hieno tyttö. Hieno tyttö. Tosi hyvin. Sitten Sonja. Anna äidille tassu. Anna tassu. Hyvä tyttö. Näin justiin. Anna uudelleen tassu. Hieno tyttö. Tehdään Sonja läpi. Hyvä. Istu. Istu. Hyvin. Maahan. Hienosti. Sitten Sonja jätä. Ole hyvä. Jätä. Ole hyvä. Hyvin tehty. Hieno tyttö. Sitten arvaa kumpi käsi. Tyhjä. Hieno tyttö. Ja uudestaan. Kumpi käsi. Hyvä. No se on tyhjä. Hienosti. Sitten me teemme. Ympäri. Ympäri. Hienosti. Ympäri. Ympäri. Hyvä tyttö. Sonja ympäri. Ympäri. Hienosti. Ympäri. Oi sinne putos. Ympäri.